vailerit, eläinlajit muutenkin, kirjoitetaan pienellä. Kasvit ja kansat sekä asukkaat, suomi jos on kyse kielestä. On julkiset tilat yleisnimiä, ihan niin kuin kirjasto. Ammatit olympialaisetkin, kaikki tyylisuunnat uskonnot. Myös vappu ja joulu, kaikki juhlat siis, viikonpäivät, kuukaudet, vuodenajat, aikakaudet, sodatkin, kaikki pienin kirjaimin, kaikki pienin kirjaimin, yleisnimet, kaikki pienin kirjaimin.